Venäjällä sananvapaus vaikuttaa niin kuin laajemmalta kuin Suomessa, että Venäjällä on mahdollisuus käydä keskustelua myös niin kuin Suomen lastensuojelujärjestelmän ongelmista ja sellaista keskustelua, mitä Suomessa oikeastaan ei voi käydä näin avoimesti. Ja nämä tiedot, mitä Venäjän medioissa on ollut, niin nehän eivät ole peräisin minulta, vaan suoraan näiltä perheiltä ja lähinnä venäläisiltä äideiltä, jotka ovat joutuneet Suomessa omasta mielestään erittäin kaltoin kohdelluiksi. Ja he ovat sitten kertoneet omasta elämästään venäläisille toimittajille nyt jo useamman vuoden ajan. Tähän voisi todeta sen, että keskustelua suomalaisen lastensuojelun ongelmista on käyty Suomessa useita vuosia. Ja keskustelu on nyt ikään kuin siirtynyt Venäjälle, koska Suomessa sitä keskustelua ei voi käydä avoimesti. Mitä tulee tähän lastensuojeluviranomaisten salassapitovelvollisuuksiin Suomessa, niin esimerkiksi tässä Vantaan tapauksessahan tämä Vantaan virusturvajohtaja on kertonut yksityiskohtia julkisuuteen tästä tapauksesta. Hän on muun muassa kertonut, että tässä valmistellaan huostaanottoa, eli hän on paljastanut yksityiskohtia. Sehän tarkoittaa sitä, että he nimenomaan ovat kertoneet yksityiskohtia näistä asioista. Sitten aika vakava ongelma tässä on se, että tasavallan presidentille Suomessa on annettu väärää tietoa tästä Venäjän lapsikomissioesityksestä. Eli Venäjähän on esittänyt sellaista lapsen oikeuksien suojelun komissiota, joka Venäjällä on tällä hetkellä Ranskan kanssa. Ja tämä komissio on täysin tällainen neuvoa antava keskusteluelin, jota koskevassa sopimuksessa todetaan, että nimenomaan ei puututa kummankaan maan toimivaltaisten viranomaisten, ei tuomioistuimen eikä muidenkaan päätöksiin, vaan ainoastaan keskustellaan asioista. Juuri tätähän Suomenkin osapuoli haluaa. Eli tässä tasavallan presidentillä Suomessa joku on antanut sinne väärää tietoa tästä komissiosta. No, Venäjällä on kieltänyt lista Suomessa asuvien venäläisperheiden lasten huostaanotoista. Onko teillä sen listan kanssa jotain tekemistä? No, tämä on lista, jonka on oikeastaan kerännyt siis venäläisiä toimittajia varten venäläiset äidit -järjestö. Ja se on kerätty sitä varten, että venäläiset äidit -järjestö on perustettu sitä varten, että se kerää tietoa venäläisten äitien kohtelusta eri maissa, muun muassa Suomessa. Ja siellä on sitten yritetty kerätä tällainen tietokanta näistä tapauksista, ja siinä on sitten puhelinnumeroita, joihin sitten toimittajat voi soittaa, että lähemmin en tunne tätä tietokantaa enkä niin kuin vastaa siitä. Teillä ei ole sen listan kanssa sinänsä mitään tekemistä, mutta tunnette sen tietenkin. No, sen listan kanssa, mikä on venäläisten äitien järjestön lista, niin se on heidän laatimansa lista. Sillä ei minun kanssa ole mitään tekemistä. Se on tietenkin perustuu minun tietääkseni vapaaehtoisuuteen, eli ne ihmiset, jotka ovat halunneet olla toimittajien, venäläisiin toimittajien yhteydessä, niin ovat sitten antaneet yhteystietonsa. Ja nyt sitten useat henkilöt, jotka useat venäläiset äidit on olleet sitten esiintyneet Venäjän tiedotusvälineissä, ja todellakin kaikki nämä tiedot, mitä Venäjän tiedotusvälineissä on esiintynyt, niin nehän eivät ole minulta peräisin, vaan ne ovat peräisin venäläisiltä äideiltä itseltään. Ministeri nimeää teidät erikseen väärän tiedonjakajana Venäjällä. Mistä tällainen tiedotus on? No, minä en jaa Venäjälle mitään tietoa, vaan venäläisten medioiden tiedot niin kuin viime vuosien ajoilta perustuvat siihen, mitä Suomessa asuvat Venäjän kansalaiset ovat itse kertoneet kohtelustaan Suomessa. Ja siitä, miten he katsovat, että he ovat tulleet täällä kaltoin kohdelluiksi. Ja Venäjä on sitten tutkinut näitä asioita ja reagoinut niihin. Ja nämä reaktiot on olleet aika jyrkkiä ja ihan suhteessa siihen, miten suomalainen lastensuojelu on sitten näitä äitejä kohdellut. Hyvä. Kiitos. No niin, tuli siinä.